No niin, suveksi tässä taas terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on siis videokooste tuollaisesta tapahtumasta kuin Okra, joka on tuolla Oripään lentokentällä. Kello on 7.15, mutta suuri herran, okei, 7.17 korjaa. Ja nyt meikä valmistautuu, eli mä menen autolla hiasella sinne ja mä oon siellä niinku 2 päivää, eli mulla on yöpyminen sitten tuolla Turussa. No niin, ja nyt oltaan sitten hiasessa ja ei muuta kuin nokka kohti Oripään lentokenttää. Mä en osaa hymyillä. Minuutin kuluttua oli sitten jo ruokalautanen kädessä. Eikä niin nopeasti sitten johon kulkee. Palvelu tarjottimen lastaan keskissä. Ja lounaat on edullista kympillä. 5/5. 5 kappaletta mukaan tuohon. Liikenne vähän seisoo, eikä et siinä, mutta onneksi on liikenteen ohjaus, niin menee silleen smoothisti kuitenkin. No niin, jes, oltais täällä hotellilla. Eli tämän hotellin nimi on Jaran tarjoama meikäläisellä nyt, kun minä tarjoudun 2 päiväksi. Kumpanakin päivänä olen tuolla Okra-messuilla ja kumpanakin päivänä meet and greet, niin Jara tarjoutui sitten meikäläiselle tarjoamaan hotellihuoneen, niin kiitoksia siitä. Ja tämän hotellihuoneen nimi on Hamburger Birds Turku, eli tämä on Sokos Hotelli, Original by Sokos Hotels. Oli muuten vaikea saada auto täällä Turussa yhtään mihinkään. Siis syynä se, että pakettiauto, jonka korkeus on 195 ja 2 metriä on monessa sen niin kuin maksimikorkeus. Se on niin tiukkaa, että mä en sitten tohtinut laittaa sitä mihinkään tai ajaa mihinkään hiasia. Ja mä nyt sitten kuitenkin löysin melkein varmaan tunnin oikeasti tuossa niin kuin etsiin. Ja kiitoksia vaan hei Jaralta muuten siellä. Vähän tultiin heti, että niin kuin, niin mihinkä täällä nyt oikein kannattaa laittaa, että mä olin siinä vähän hädässä. Ja sain sitten laitettua tuohon Q-Park Viiklund. Parkkihalli tuossa kuitenkin oli. Ei ollut kovin pitkän kävelymatkan päässä, yksi laukku, niin siitä sai sitten kätevästi. Mutta nyt mennään hotellihuoneen esittelyvideoon, koska sehän on aina hienoa. I know it's a little bit too much for sure. So cold, but we're always coming back for more. Egos in this wicked game, it's all for sure. Joo, se oli semmonen esittely. Toivottavasti tykkäsitte, toivottavasti mä sain siitä tehtyä jonkinnäköisen
Ja ei mitään, mä tässä pian lähden vähän kauppaan ostamaan jotain pikku naposteltavaa, niin jaksaa vielä tämän päivän loppuun. Että tässä nyt ollaan toki jo illassa ja huomenna aamulla täällä nyt on sitten aamupala, mutta vähän jotain pientä vielä tälle päivälle, niin tosiaan jaksaa sitten nukkua. Pitää muistaa kuitenkin syödä hyvin ja nukkua, niin ne on yksi ja tärkeimpiä asioita ja samoin myös liikkuminen, mutta sitä on tullut kyllä tehtyä tuolla Okrassa. Mutta nyt me nähdään hei seuraavaksi ensi päivässä. Sytytimet.
Valmiina ja katsotaan sitten vielä kelloa ja aikaa. Tuolla Kopra ravintolassa 1500 paikkaa. Älkää pelättikö, jos... Meitsi tässä tallustelee autolle päin ja mietteitä, mitä tästä on jäänyt, niin hyvät tunnelmat varmastikin tulee käytyä jatkossakin täällä. En tiedä, tuleeko käytyä joka vuosi, sitä en voi luvata, mutta tosiaan ekaa kertaa täällä Okrassa ja hyvät mietteet, että autojen tämä, siis täällä on niin järkyttävä määrä autoja ja silti niin kun tää on hoidettu hyvin tää kaikki liikenne ja järkkärit on hoitanut hyvin asiansa ja kaikki muukin, että niinku ei oo, sitä voisi olla sellainenkin sekamelska tää koko systeemi. Sori, tää taitaa täristä aika pahasti, mutta niin, mietteet siitä, tästä koko reisusta on hyvät ja nyt on suht pitkä kotimatka, että hiasen kamppeet ja nokka kohti isoa kyryä ja kyllä siihen matkaan meni, kyllä siihen meni joku 3 tuntia 40 minuuttia, niin kuin jos ei lasketa pysähtymisiä. Tai pysähtymistä mä tarkkasin auton siinä matkalla, näin kun yksin menee, niin
niin se on helppo, että ei ole pakko pysähdyllä. Mutta se tekee kyllä oikeasti hyvää, koska niinku jo 3 tuntiakin, kun niinku yhteen pätkön ajat, siihen on ihan hyvä syysäkin, minkä takia esimerkiksi noilla rekkakuskeilla on sitten näitä juttuja. Mut hei, nyt metsi kiittää ja kuittaa, metsi pääsi autolle, joten se olisi moikka, moi, nähdään ensi videossa, missäkin nähdäänkään, morjes, piu. Toivottavasti teille jäi hyvä fiilis videosta, meitsille jäi, oli mukava ajella tuossa, kun oli hyvä keli ja aina on mukava olla kotona. Jos tykkäsit videosta, niin paina tykkää nappia ja jos haluat nähdä jatkossa lisää meikäläisiltä videoita, niin paina tilaa nappia ja sen tilanapin vieressä on semmonen soittokello, niin rimpauta sitä, niin et jää paitsi meikäläisen videoista.